Tossa mä oon justiin lataamassa videoa, se on kohta tullut yli 300 minuuttia. Niin, ja se kestää vielä, se oli, mä laskin, että 300, siellä luki, että 300 minuuttia. Eli, onko se nyt 35 tuntia. Ja nyt siinä on vielä 223, eli mä laskin, että 4 tuntia tulisi vielä video, eli se on GoProlla kuvattu, ja mä testaan tota. No mä en sano mitään, mutta se on GoProlla kuvattu se videopätkä ja eikä ole kovin pitkä video. Mut mä en ymmärrä, kun mä en sitä edittyohjelmalla en lataa, mä lataan sen YouTuben omalla latauksella, testaan yhtä juttua, mutta se näkyy sit, kun se tulee valmiiksi. Joo, eli tää päivä on mennyt ihan, keskiviikko on mennyt ihan loistavasti tässä, ja nyt mä ajattelin, että mä otan jotain pientä syöntiä tässä, eli vähän satsu appelsiinia tästä. Vedetään tästä naamariin. Ja äsken kuulitte varmaan, että taustalla toi piti semmoista ääntä, niin mulla on nyt tää kuppi käytössä. Tää VT:n joululahjakuppi. Tämä, mikä tuli jouluna, niin se on nyt käytössä. Sinne mä ajetaan kuumaa vodaa. Eli vettä kuumaa. Noin. Sitten sekoitetaan, siinä on taas tullut puruja joukkoon, noita puruja tonne joukkoon sitten. No, ei kai se ole vaarallista, jos niitä juo noita puruja, saa syö noi purut tosta, juo ne purut tosta, ei kai, oho, se nyt kusee vähän, sehän nyt sotkee, mutta meillä olisi testissä tällaista kuin Afrikan Safari Norsu Tee. Testissä tällaista Millennium Tea. Eli se on, no, tässä toi pois, niin päästään vähän lähemmäksi. Tällaisesta paketista. Ja täältä toi Afrikan Safari. Eli ainesosat punainen, rooibos, hienonnettu kaneli ja kanelin aromi on tässä. Tässä on näitä muitakin teetä. Tämmönen, mä en tiedä kuinka vanhoja nää on, mulla ei ole tästä No. Best, eli parasta ennen tossa. Best Efforts 6. kesäkuun 2015. Ja se on tehty 2012, tehty 8. kuukausi 2012. Ja parasta on toi. Voimissa ovat vielä, ei ollutkaan mennyt vanhaksi vielä. Mä ajattelin, että onks nää ihan teet mennyt vanhaksi, mutta ei ihan tee vanhene helposti, mutta ei päiväyskään lupia mennyt. Joo, sellaista teetä tässä kohta maistetaan.
Maistetaanpa sitä nyt. Minkälaista teetä tämä on? Mä en ole niin teen ystävä, mutta... Kaneli tuoksuu. Joo, on. Aika kanelinen on maku. Ja tuoksu on tosi hyvä, että... Mitähän mä antaisin arvosanaksi kyllä... Pirun kuumaa, mutta kyllä mä sanon... Sanon 4/5. 4/5 todessa Afrikan safari teelle ja... Tällästä. Eli kyllä se tästä tää ilta on mennyt ihan 5/5. No, pieni tappelu tuossa oli, tai semmonen pieni, että kun ihmettelin, kun Matt Venturen toisen kauden toisessa levyssä oli jotain naarmuja, niin ei toi VNC-playeri tunnistanut sitä, mutta sitten ton Akerin oma, niinku joku, mikä hiton ohjelma siinä olikaan, niin se tunnisti levyn sillä, että sitä pystyi kattoon. Kyllä se VNC-playerikin tunnisti, mutta ei sitä päässyt kattoon niitä jaksoja, mitä siinä oli, niin ei tunnistanut, mutta... Kyllä se niinku tunnisti muuten sen levy, mutta nyt toi ohjelma onneksi tunnisti, niin päässyt kattoon sitten. Ja tässä on niinku, tässä mä tykkään sen takia, kun tässä on tää kahva on helmi. Tää kahva on tästä helmi. Muutenkin tää on ihan teekuppina 5/5. Joo, kyllä se tästä lähtee tää... Yö ja ilta, keskiviikko yö, niin lähtee ihan hyvin ja se on sitten hyvät yöt kaikille ja katsotaan, miten se huominen, eli torstai tuo tullessaan ja... Eli tämmöstä ja... Jatketaan tästä ja se olisi sitten... Kun tästä katsotaan, kun kurssi alkoi tossa... Ja tossa oli ne kaksi ensimmäistä, ensimmäinen päivä toinen, sitten tossa kolmas ja huomenna kohta tulee toi neljäs, sitten on toi viides. Sitten on ollut 5 etäpäivää. Sitten tällä viikolla, niin täällä perjantaina pitäisi laittaa tonne, että 6. etäpäivä. Mutta ei laiteta vielä sitä, että nyt mennään vasta sitten nää ensiksi loppuun, niin nää 5 etäpäivää, niin katsoo sitten. Kattoo sitten tätä systeemiä. Joo. Kyllä. Joo, se on sitten hyvät yöt ja katsotaan sitten, että mitä se torstaista tuo tullessaan tässä sitten. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.